No niin, terve, se on Amppu pelaa taas ja nyt on semmoinen tilanne, että mun tuli uusi tehtävä, mun uusi toimeksianto, mennään tsiikaamaan mikä toimeksianto mulla tällä kertaa on, miten suurella. Mun neuvottiin, että pitää rämpyttää A-näppäintä tai jotain, niin pystyy juoksemaan. Pitää pohjassa. Okei, kiitos. Tää tulee vähän viiveellä, kun mä oon tehnyt muutamia pelejä valmiiksi. Elikkä ihan kaikille tiedoksi jatkossa joka sunnuntai 11.30 tulee uusi peli. Nyt juostaan. Tsiikatkaa vähän, on tää nyt vähän siistipää, kun mä sain juosta. Tuntuu, että nyt vedetään ihan, ei oteta mitään autoa, harjoitellaan tätä juoksemista. Tää on siistiä, ei oo enää tällaista näin niinku agentti sanoi kauniisti, että on vetelät housussa, mutta niinhän se näyttääkin vähän. Tsiikataan nyt. Tää juokseminenhän tuntuu tosi makealta ja ketterältä. Nyt mä en edes törmännyt niin paljon. Tsiikataan. Jos tästä tää näin. Tästähän alkaa tuntua niinku, että mä alan kehittyä tässä näin. Ei jää autojen alle. Harvemmin näin muuten jää autojen alle. Tää muuten tää juokseminen on ihan siistiä. Tsiikatkaa. No. Yes. Aha. Jaha. Nyt mulle sit tuli poliisit perään kuitenkin. Shit. Noniin. Eikä sit kauan enää jaksetakaan juosta. Ei. Noniin. Ei tää ollutkaan hyvä idea. Eihän mä osaan näitä. Nyt mä en sais mitään autoa. Ei vitsi. Ja nyt päivittäis joku tämmönen... Täs toi. Ei. Ei. Voitais huomaamaton sitten, niin. Mä yritin olla huomaamaton. Kato mitä se pakotti mun tekemään. Ja nyt lähti. Ihan niinku vanha Amppu tuli takas taas ajamisen kanssa. Ei tää nyt oikein. Ja siellä on poliisitkin jo niin. Yritän nyt olla huomaamaton sitten. Ei tää nyt ihan mennyt niinku meikäläinen. Alko hyvin! Kukaan ei voi sanoa ainakaan, ettei alkanut hyvin. Kattokaa nyt tätä mun meininkiä. Ei hitto. Pam pam. En pysäytä. En. Mä halusin juosta, että tuutte kiusaamaan mua. Suomi on vapaa maa, vaikka tää on Jenkeissä, niin mä en oikein oo tottunut tollaseen. Ei vitsi. Ihan on kintereillä. Tonne meni. Pam. Ei. Nyt meni aika nopeasti. No niin, mä pääsin harjoituksesta. Pääsikö? Mikäs tuolla? Mitäs kattoo mikä tuolla? Pako onnistuu. Mikä tää on? No. Ja toi on toi tommonen. En mä nyt ihan osaa tätä silti. En nyt ihan osaa tätä silti. No niin. Pam. En mä oikein osaa tätä silti. Mihin nyt tuolla? Niin. Aloitetaan nyt. Ja etsitään toi mesta nyt. Missä se... Tää... Onks tossa sitten? Ei. Missä se nyt sitten? Tuolla. Ei. Minne me pitäis mennä? Onks se tuolla puolella?
niin, nyt löydetään sitten, katsotaan mikä tässä on nyt sitten. Nyt on jo, no niin. Hakkeroi. Hakkeroinnista. Yllätys. Tässä. Katsotaan mikä sitten tulee. Niin. Yes. Eddie's dead. I left him back there. Oh man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye on it. The cops are still searching. Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet. Just stick to the plan. I know what I'm doing. Damn, that's a patrol car. I see it. No niin, nyt tuli takaa jo tehtävä. Tai poliisia pitäisi päästä haneen. Ja siikataan kuin käy. Ja itse asiassa sinänsä helppo, kun tuossa näkee näin helikopterista välittää. Tuolta tulee poliisia. Tietysti voisin ajaa vähän siitä. Näyttää vähän siltä, että pääsen. Pako onnistuu, yes! Tulee puhelu. Oh, fuck, man. They said you were good. You did it. No niin. Otetaan kierkäyttöä. Ei se mitään. No niin. Meitsi kyllä osaa ajaa. Älkää nyt yhtään siellä avautuko We're here. kuule. We did it. There's some guys. Just don't fuck it up now. Täällä tapahtuu. No, nyt päästiin läpi. Okei. Nyt on sitten semmonen tilanne, että tuli joku uusi tehtävä. Pitää hakea joku en tiedä oikeastaan. Katsotaan. Tästä on musa pois. Is it a drug? Is it hypnosis? What is this craze? Whatever it is, it's sweeping the nation. Tuo. Let's go to the street. Niin, The siikataan. drug is so far considered perfectly legal and Yritetään tehdä niin, ettei it alters polaroida. perceptions of the world and can affect Ja mood huvikseen. and intelligence. Mä haittaakaan oo. Tätä mä haittaakaan ole. Noniin. Sitten. Rikos havaittu. Ja just tällaista säi. Noniin. Säikäytit rikollisen tiehesi. Se siitä. Aika huono näissä. Jos ette tienneet sitä vielä, niin nyt tiedätte. Mä oon tosi surkea, kun mä nyt edes tiedä mitä pitäisi tehdä. Nyt tätä kappaletta on ärsyttävää. Noin pois. Noin. Noin. Pitäis kattoo, kun tuolla toi... Päästäänkö mä sinne? Ei. Mikäs tuolla? Näyttäis olla toi keltainen. Ei ne kyllä muutkaan aja sen paremmin kuin minä. Yritetään saada nyt, tässä on pari tehtävää tehty, mutta sikataan saadaanko toi keltainen tuolta löydettyä. Päästäänkö me sitä? Ainakin ehdinnahoja. Jos mun ajaluminen yhtään kehittynyt tämän vikan jakson aikana, kertokaa siitä kommentteihin. Ekat meni kyllä ihan... Nyt mä yritän. Kattokaa kun mä yritän. Ei se oikein nyt mennyt niin kuin mä suunnittelin. Harvemmin se menee. Harvemmin on mennyt. Siikatas. Löydääks mä? Tonne tuolla. Kato. No kylläpäs sanoo kauniisti, niin. Ei tää kyllä mullekaan niin helppoa kuulla ollenkaan. Noniin, päästä autosta ulos. Toisesta. Avaa maailmasi. Aloita tehtävä. Ja tämä tehtävä on sitten mitä me jatketaan ensi viikolla. Ei jaksa pitkittää enää tätä videoa. Kiitos kun katsoit. Ja tosiaan joka sunnuntai mä pyrin, että tulee uusi video. Nähdään sunnuntaina.